Alpha Tower, Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra ready at runway 24 right, departing straight out. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra cleared for takeoff runway 24 right, departing straight out approved. Cleared for takeoff runway 24 right, Cessna X-ray Golf Sierra. Tervetuloa Palma de Mallorcalle. Mallorcan iltaan. Kello on 19.47. Aurinko on ehkä juuri laskemassa tai laskeutunut jo. ...9.8 nautical milen kuitenkin näkyvyyttä ja ollaan rullailemassa tuohon kiitotielle 24 raittia. Suunnitelmissa olisi käydä tuolla Alcudian suunnalla pyörjähtämässä, eli saaren pohjoisosassa ja noin tuosta. Onkos tää nyt taas hankala saada suuntaas tämä kone. Pientä pilvisyyttäkin näyttää olevan. Ilta on tossa laskeutunut ja sitten kun päästään ilmaan, niin tehdään kaarros varmaankin oikean kautta, koska ollaan tuossa tuollaisella merelle päin lähdössä, niin otetaan tuosta pikkusen korkeutta vielä lisää, ettei ole ihan ihanan maan tasolla. Täällä näkyy Alman kenttä. Tääkin aika iso kenttä, tää Palma de Mallorcan kenttä. Ja otetaanpas nyt sitten oikean kautta. Kuten näkyy, aurinko on vielä on hiukan ylhäällä tuolla noin, mutta on laskemassa juuri kanssa. Tässä tehdään täyskäännös pohjoisen suuntaan ja jatketaan nousua ylöspäin. Ja annetaanpa vielä tosta siivekkeetkin suoraan. Nyt meillä on semmoinen 1000 jalkaa. Korkeutta katsotaan hiukan tuolta. Annanko tuohon VFR-mappiin kiinni tuosta reunasta. Tuosta. Okei, pikkusen kaartaa näköjään. Takaisin päin. Ja tuosta ja katsotaas noin ja mikälainen täällä on tuo suunta, eli tonne päin oltais matkalla. Suunta on semmonen kuin noin 50 astetta ja tosiaankin otetaan vähän korkeutta tuosta ja tässä näkyy tätä Palman aluetta. Palma
Omaha Tower, Cessna Alpha, Sierra, X-ray Golf, Sierra, frequency change. Palma approach Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra is type Cessna 152 2 miles north of Palma. Request flight following. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Palma approach. Squawk 0003. Squawk 0003 Cessna X-ray Golf Sierra. Cessna X-ray Golf Sierra radar contact 2 miles north of Palma, 2,400 feet. Altimeter 29.98. Copy Cessna X-ray Golf Sierra. Joo, elikäs täältä kun lähdettiin Palmasta, niin tästä on semmonen jonkunmoinen matka kuitenkin tuonne saaren toiseen reunaan, pohjoisreunaan, jossa tuo Alcudian lomakeskus sijaitsee. Lähdetäänpä käymään siellä vähän kattelemassa paikkoja. Minkälainen se on? Onko paljon muuttunut siitä, kun siellä on tullut käytyä kans semmonen... Mitähän siitä olisi? 22 vuotta. Olisiko siitä semmonen aika... Vois ehkä ollakin. Joo. Niin tuolla näkyykin jo meri, elikkä tämmönen pieni siirtymä tuosta saaren ylitse tonne toiselle puolelle. Vielä ja taidetaan ehtiä juuri ennen kuin aurinko laskee, niin tonne toiselle rannallekin käymään tämmönen pieni iltalento. Kivan näköistä seutuu tää. Tää vois käydä ehkä joskus uudemman kerran. Majorkkahan on täältä niinku... Länsirannikolta on tämmönen vuoristoinen. Sitten tässä keskellä on tämmöstä alhaalampaa seutuu. Ja tuolla itärannikolla on myöskin hiukan sitten vuoristoa. Tää keskiosa on aika tämmönen matala. Ja en nyt sitten kyllä mitenkään muista, mitä näiden nimet ovat. Täytyisi oikein olla joku toinen kartta tuossa, josta niitä voisi tarkistella. Mikä on ainakin minkäkin kylän nimi. Palma approach Lazier 619er is climbing through 8,100 feet for 8,600 feet. Lazier 619er Palma approach continue to Juliet Oscar Alpha as planned. Altimeter 29.98. Noin, nyt saatiin aika kiva trimmi. Katsotaas tosta. Taas Googlen kartta tuohon kaveriksi, niin Elki saatais trimmata hiukan alaspäin. Katsotaas tästä vähän, mitä täällä... Niin täällä on tämmönen Inka-kylä tässä keskellä saarta. Täällä on
vähän eteenpäin vielä on toi Inka. Inkakylä. Nyt se on tossa edessä nyt tuolla vasemmalle jää, niin on tuo Inkakylä. Joo, vaikuttaa siltä, että tässä. Tässä on Inka. Tuossa on Concellon ollut aikaisemmin ja sitten Santa Maria. Santa Maria varmaan tuo tuolla vasemmassa reunassa ja sitten joo. Sitten tää tässä oikealla, mikä nyt on juuri tuon tukirakenteen takaa tulee, niin on ilmeisesti niinku Vinissalem niminen kylä sitten siinä. Täältähän menee saaren läpi tämmönen valtatie. Ja sitten noitten kylien välillä menee tämmönen pienempi tie, mutta toi valtatie näyttäisi menevän tossa edustalla ton kylän edestä justiinsa. Ja on korkeutta jo tämmönen 4000 jalkaa. Sieltä on edestä näkyy lähestyvän myöskin toinen lentokone. Se on tässä jo aika lähellä tuo toinen lentokone. Katsotaan mihin päin se on menossa ja minne päin minne pitäisi tästä lähteä. Alkuudia on heti tässä, kun on tämä niemeke tässä nyt keskellä kuvaruutua. Sieltä kautta tuo Alkuudian kaupunki jää tuon pienen vuoren, joka tässä rannikolla on, niin sen taakse tonne noin. Jaha, tuo kone lähti tuonne. Joo. Cessna X-ray Golf Sierra traffic in sight. Was on your 619er have the Cessna 152 in sight? Joko he sieltä meni ohitte, tuolla menee ohitte tuo Lux Airin 614-yhdeksikkö. Siellä näkyy ohittavan. Se lenti korkeudella 2900 ja meillä oli 3700. Ihan hyvä porrastus siinä oli. Näin. Otetaanpa hiukan nopeutta pois, kun ollaan ton Alkuudiaan tulossa. Niin voidaan ottaa vähän korkeuttakin alaspäin, että nähdään paremmin. Nähdään paremmin tuonne. Alkuudian ranta on niinku tonne itään päin tuolla. Eli
sinne paistaa silleen aamuaurinko. Aika kivasti suoraan tonne hiekkarannalle sitten ja... Tämä koko saaren pohjoisosa näiden vuorien väliltä niin on sitä hiekkarantaa ja semmoista lomakyläaluetta täällä Majorkan saarella. Käydään alkuun kattelemassa just tää Alcudian seutu. Taas tuosta vähän karttaa, niin nähdään missä täällä ne tuolla on. No, elikkä tuolla kun on tommonen järvi pitkänomainen, niin sen pohjoispäässä on sitten se hotelli kylä, jota nyt on tarkoitus käydä katsomassa. Kyllä täällä tää koko alue tässä Majorkan keskiosassa niin näyttää olevan ihan siis tämmöstä asuttua maaseutua koko matkaltaan, ettei tää niinku semmoista autiota ole. Täällä on maaseutua. Seutua kyllä tosi paljon. Ja tämmösiä pieniä tiloja, jotka sitten tuottaa varmaan sitten eli maataloustuotteita tänne saaren tarpeisiin. Noin. Ilmeisestikin alkaa valoja syttymään jo näihin kyliin. Alkaa tulla sen verran hämärä kun aurinko on tuossa laskemassa. Vilkasta radioliikennettä ja vilkasta liikennettä on täällä Palman lentokentällä.
kivan näköinen tuo taivaanranta. Tää joka puolelta, kun aurinko on laskemassa. Nousee tämmönen punainen rusko on näkyy joka puolella. On se hieno. En tiedä, onko näkyvissä. Cessna X-ray Golf Sierra traffic not in sight. Ensin vähän tänne tuota meren rannalta. Tuossa alkaa nytten sitten näkymään tuo joo, tuolla tuo liikenne on tuolla ihan takana näkyy, se olisi näkynyt jos sitä olisi ollut. Ja se on sitten ilmoitettava, että se on näkyy. Joo. Käännetäänpä sitä, niin mulla on vähän helpompi katsoa. Elikäs tästä rupeaa löytymään sitten tätä Alcudia lomakylää. Ja täällä on tota hiekkarantaa. Tuon kukkulan päällä tuolla on. Olen myöskin käynyt kiipeämässä. Sinne on aika hyvä polku oli tosta meni. Ja siellä oli jonkun verran turisteja silloin kun siellä käytiin. Käännetäänpäs lisää tänne lomakylien alueelle. Täällähän on siis ihan käytännössä hotelli. Hotellikylähän tää on. Ihan ja nyt se syttyy kaikkiin valotkin päälle. Niin kannattaa kaadosta tuonne. Oikealle päin, elikkä tässä tota tällä alueella nyt kun tullaan tähän kuvaan juuri näkyviin, niin oli sitten tuo hotelli. Tässä on sellaista kanava-aluetta. Koitetaanpa etsiä täältä sitten. Tässäkin on tollanen kanava, mikä on. Tää on siis merivettä ihan näissä kanavissa. Tästä löytyy nyt tuo kanava-alue ja hotelli Sea Club on ilmeisestikin tässä nytten ihan tuossa, kun on noita rivitaloja, niin siellä on. Se oli tässä niinku kolmessa osassa, kolme uima-allasta, niin tästä kun otetaan kierros näiden kahden kanavan välissä on tuo Sea Club ja uima-altaathan siellä jopa näkyy ja on mallinnettu oikeinkin. Tässä oli siis joo tälleen kolmessa osassa ja tuolla toisella puolella oli sitten kauppoja ja oli tällaiset kanavat tässä kiersi. Eli tämä alue tällä hotellialueella
tässä keskimmäisissä ja ihan täällä päässä tämän kanavan, niin kuin lähimpänä kanavassa olevassa, niin tuolla vasemman nyt takana olevassa rivitaloissa. Niissä. Ja sitten tässä kiersi semmonen näköala, taikka semmonen juna, semmonen niinku oli pysäkki tässä, missä on tää tämmönen kanava päättyy, ja sitten on toi toinen soikio parkkialue siinä, niin tota siinä oli sitten se junan tota lähtöpaikka ja paluupaikka. Ja sit ite alkuudiahan, niin se kaupunki sijoittuu tonne toiselle puolelle. Täällä on sitten niinku Alkuudian keskusta. Eli tämähän on tämmöstä hotellialuetta tämä puoli tässä. Ja nyt voitais tehdä toinen kaadus sitten tänne. Noin, ja otetaas tuosta. Koska mä muistaisin, että täällä olisi myöskin ollut. Ja täällä on tämmönen satama-allas. Sitten täällä oli jonkinlainen vanha kaupunkikin tai semmonen linnoitus. Mut tota, en ihan varmaks muista, että missä. Otetaas tässä. Tässä taas tota, vaikka kierros ympäri, niin nähdään vähän tätä iltaelämää täällä. Alkuudion. Tää on niinku se keskusta-alue tai sellainen niinku, jos on tämmönen huvivene satama ja jotakin toria ja tollasta järjestettiin sitten siellä, joka olisiko sen muutaman kerran viikossa ollut semmoinen tori. Tai varmaan joka päivä tälleen turistiaikaan tietysti oli. Otetaan nyt vielä tosta vähän ylemmäs, niin nähdään vielä vaikka toinenkin kierros. Täällä on sitten tämmöstä vuoristoa. Muutenhan mä tästä. Tää on toinen viikon lomareissuna on käyty, niin tota siitä vaan muistikuvia tästä, ja tosiaankin aikaa on tanssi yli 20 vuotta. Täällä on tullut käytyä. Silleen kuitenkin tunnistettavia paikkoja vielä on. Ja nyt kun tästä tää kierros on saatu valmiiksi, niin voitais katsoa vielä pikkusen noita vuoria tosta vaikka zoomailla. Sitä ei nyt tälleen pimeällä taas kauheastikaan näe. Taas sitten lähtiks tästä nyt sitten jotenkin päätie. Vähän vaikee taas zoomailla. Hyvä, tää jonkinlainen päätie tässä. Voipi hyvin olla, että toi oli semmonen päätie myöskin. Noin. Ja täältä sitten poistuu tuo. Joo, tommonen
tämmönen vuosmenotie. Onpa taas tuo kamerakulmakin taas vaihteeksi. Nähdään. Eli tässä on tämmönen pieni vuorikukkula tuossa, joka nyt kierretään ja voidaan sitten kone taas tasaiseksi, niin voidaan lähteä tästä ottaa vähän nousua ja lähdetään palailemaan tonne Alman kentälle. Tässä on jo sen verran kierrelty. Otetaan tuosta täältä vuorten välistä pikkusen pujottelua ja lähdetään nostaa tonne Alman suuntaan tätä konetta. Ehditään vielä vielä ennen kuin ihan tulee täys pimeys, niin voitais ehtiä takasin tota kentälle. Noin. Onks meillä täyskaasu on päällä, joo, ja seuraillaan tuota moottoritietä tossa noin, niin on ainakin valot mitä sitten seurata, ja kyllähän täällä näitä kyliä näyttää olevan. Tässä joku, sanotaan tuo puhelin, okei, okay. No, saadaan tuo puhelinkartta tuohon auki, niin nähdään hiukan, mitä tässä matkan varrella taas olis noin. Siellä näkyy tuo moottoritie. Joka menee tuonne Palman suuntaan. Ja täällä on tämmösiä pieniä kyliä. Mikäs tää tämmönen kylä on, mikä ympäri kiertää tämmönen niinku kehätie? Sitä tässä. Aikamoinen kehätie on tässä kyllä. Nyt on semmonen 3000 jalkaa kohta jo. Okei, eli tonne. Taas vähän trimmillä ottaa tuohon, että jos tässä edes jossakin tässä tuolla näyttää, joo, aika hyvältä, niin taas tutkia. Tuosta vähän karttaa. Tää on jotenkin sekaisin, missä mä olen. Tuolla. Se on tota Sabobla.
kaupunki, jonka ympäri tää kehätie kiersi. Ja sitten tää seuraava kaupunki on Muron kaupunki tuolla, taikka Muron kylä tuolla. Tuolla noin, eli se Sabobla jäi tuonne jo taakse. Ja sitten seuraavaksi tuossa edessä näkyy juuri tuolla Inka-kaupunki. Kyllä. Ja tuolla näkyykin sitten jo Palman kentän laskuvalot. Ja meillä on tuolla takanakin tulossa jokin lentokone. Sitten ei mitään liikenneilmoitusta vielä ainakaan tehty. Taidetaan ehtiä Palmaan just ennen kuin tulee tuo ihan pimeys, taivas menee pimeäksi. Katsotaanpa, saadaanko me tuolta kentältä jo Palman toi torni. Kysellään sinne jo toi Palma Tower says that Alpha Sierra X-ray Golf Sierra is 15 miles northeast with India to land. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Palma Tower. Make left traffic runway 6 left. Altimeter 29er decimal 9er wind 210 at 17. Okei, eli laskeutuminen suunta onkin tuolta meren suunnasta, vaikka lähdettiinkin samaan suuntaan. Fly left traffic runway 6 left Cessna X-ray Golf Sierra. Ja 6L. Eli se on tää sama kiitotie, jolta lähdettiin, mutta toisesta suunnasta. Ja sieltä tulee vähän isompi kone vasemmalta puolelta ja vähän nopeampi. Oliko se tulossa myöskin laskuu tuonne kentälle? Ilmeisestikin on. Se ainakin sen verran alas tulee ja laskeutuu nopeasti, että luultavasti on tonne 22L:lle tulossa laskuun. Sen onkin vauhti päällä. Käännetään tuosta, jos me nähdään sit näin. Joo. Kivasti näkyy täältä. Edessäkin näkyy, tuolla on kone tulossa laskuun täältä Palman kaupungin suunnalta. Onkohan se
Tuokin ilmeisesti kaartaa tuolta tonne kutoselle laskuun. Täällä nyt edessä näkyy sitten Palman kaupunki. Ja vielä on pientä tämmöstä punartusta tuolla taivaan rannassa. Sieltä laskeutumisesti, koska ei sitä näy tuolla kartallakaan enää. Tuolla on tuo kone, jota epäilin, että laskeutuu. Se jatkaa matkaa tonne eteenpäin vielä. Ei se vielä ainakaan ole tehnyt kaarrosta kentällä. Ilmeisesti haluaa aika pitkän tuon, jos se on kääntymässä edes. Se kääntyy niinku vielä toiseen suuntaan, ettei se on niinku kentällä edes tulossa, vaan kääntyy tuonne etelään päin. Tässä nyt näkyy sitten Palman kenttä täältä ilmasta käsin, ja tälle kiitotielle, kun tässä edessä on, niin ollaan tulossa, mutta tuolta meren suunnasta nyt täytyy kiertää pieni lenkki tuolla. Ai, se on vaan niin kääntyminen niin paljon tilaa ottavaa tuolla koneella, nyt se lähti sieltä kääntyyn tuolla. Edustalla tuolla merellä tuon käännöksen, ja sitten alkaa palata takaisin. Melkein on täällä korkeutta nyt taas semmoinen 4700 jalkaa. Myöskin itse ottaa tänne hiukan oikealle lisää tuota linjaa. Täytyy vähän kuunnella, saadaanko laskulupa jo vai pitääkö odotella, että tuo joka tuolla nyt edessä menee, niin saa ensin luvan.
pitääks vuotella sun. Sen lasku ensin. Liikun sieltä kääntymässä. Ja täältä jostakin tuolta on tulossa sitten seuraava kone laskuun. Mä en tiedä mihin toi on laskeutumassa, siitä ei oikein kuulunut mitään tuolta. Tää noista logistaka tuolta mitään. Tonkin tää meren päällä korkeuden vähentäminen niin on aina vähän hankala. Mut tehdään se niin, että laitetaan nyt kuitenkin vähentää sitä korkeutta. Samoin vähän tuota nopeuttakin ottaa pois tuolta moottorilta. Mikäs täällä sitten on? Kerkee ainakin nyt ensin edestä pois. Sen jälkeen otetaan sitten kaarros. Tää onkin mielenkiintoista nytten tässä nähdä, että vaikuttaako esimerkiksi tämmöset jotkut jättöpyörteet tai muut tässä lentämiseen. Otan nyt tässä saman tien, kun tänne tuo menee tosta edestä, niin sen perään sitten. Tässä kaikki valot. Saatiin lupa laskeutua. Seuraillaan tuota. Aika korkealla näköjään vielä sinne se kone siitä laskeutui ja tullaan kohta sen perään sitten laskuun. Täällä on hyvin vilkas tuo liikenne. Ollaan vieläkin korkealla, vaikka ollaan tonnissa ja tässä kohtaa. Alkaa jo papivalojakin näyttää. Noin, nyt ollaan aika kivasti linjassa.
pikkusen ollaan oikealla puolella vaan, että täytyy ottaa tuota, suoritaan tuo näkymäkin, niin on helpompi lentää sitten sitä. Jonkun verran matkaa. Miksiköhän mä katsoin, että siinä olisi ollut taksi vielä? Tossa on taksi. Tähän meni nyt ihan pieleen. Noin. 121.905 Cessna X-ray Golf Sierra. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra request taxi to parking. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra taxi to general aviation parking using taxiway Alpha. Joo, vähän siinä tuli tommosta maastoajelua. Miks mä katsoin siinä, että siitä poistin? Kyllä kopioin. Taxiing to general aviation parking by taxiway Alpha Cessna X-ray Golf Sierra. Kauhean nopeasti nää. Mistä tää kiertää oikein? Joku ihme lenki. Kierrätetään nyt sit joku ihme lenkki täällä. Jos ei tosta tätä saa suoraan ajaa. Ei täältäkään mitään. Varsinaisesti
merkittyä viivaa ole. Semmonen lento tuolla Majorkan saarella.